No niin, oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa Turvaliveen. Minä olen Maaret Kallio, olen kouluttaja, psykoterapeutti ja tietokirjailija ja tämän herran olen tuntenut kohtuullisen kauan, eli ihan ensimmäisestä elämäni päivästä alkaen, koska hän on veljeni. Ja kukas hän on? Oikein hyvää sunnuntai-iltaa myöskin minun puolesta ja minä olen Jarno Limenel ja olen työskennellyt, Maaretin veli, myöskin isoveli, mutta olen työskennellyt turvallisuuden parissa oikeastaan koko elämäni erilaisissa rooleissa, upseerina puolustusvoimissa, professorina yliopistolla, liike-elämässä ja nyt myöskin politiikan puolella. Ja kun nämä asiat nyt tällä hetkellä, voisin sanoa kyllä omalla kokemuksella, en muista, että Suomessa olisi näin paljon turvallisuudesta ja varautumisesta puhuttu kuin nyt puhututtaa, niin päätimme Maaretin kanssa järjestää kaikille avoimen turvaliven. Kyllä, kun meillä on sillä tavalla vähän erikoinen, mahtava kombo, että me voidaan katsoa Jarnon kanssa tätä turvallisuutta eri näkökulmista. Mä tunnen tämän mielen ja ihmismielen tietenkin tosi hyvin ja ihmissuhteiden ja psyykkisen turvallisuuden ja Jarno sitten paljon muuta, kuten tuossa jo tuli sanottua. Tätä turvaliveä varten me tehtiin Jarnon kanssa teille lyhyt kysely. Voi olla, että osa teistä on siihen vastannut ja osa ei, mutta aivan uskomaton juttu on se, että me saatiin meidän turvalive-kyselyn 1509 vastaajaa. Siis ihan mieletön kiitos. Se on ihan uskomaton määrä. Se on todella iso data tälle. Siis se on tilastollisestikin, niin se on tosi iso määrä vastauksia. Ja me kun ihan laitettiin tämä niin sanotusti molempien sosiaalisen median kanaviin, missä kerrottiin, että tällainen kaikille avoin turvallisuusilta, turvalive on. Ja sitten mietittiin Maaretin kanssa, että otetaan 2 tällaista taustakysymystä, jos ihmiset saataisiin siihen vastaamaan, että saadaan vähän keskustelu myöskin siitä käyntiin. Ja näitä vastauksia tosissaan viimeisimmän tiedon mukaan, mitä minä katsoin, niin 1509, mikä on tosi paljon. Mennään suoraan, Maaret, siihen. Me mennään suoraan asiaan, eli ennen kuin me ollaan myös saatu satoja kysymyksiä, lähdetään ihan kohta niihin Jarnon kanssa vastaamaan eri näkökulmista, mutta sitä ennen käydään lyhyesti läpi tämä meidän kyselyn tulokset. Eli ihan tosiaan, kuten sanottiinkin, niin siellä oli ihan valtava vastaajamäärä. Ja se, mikä ilahdutti meitä erityisesti, oli, että eri-ikäisiä vastaajia oli tosi runsaasti. Eli ei ollut oikeastaan mistään ikäluokasta pelkästään, vaan ihan sieltä vanhemmasta ikäluokasta nuoriin asti. Eli tosi monipuolisesti tuli vastauksia. Ja me kysyttiin ihan ensimmäisenä sellaista kysymystä, että onko turvallisuuden tunteesi viimeisen puolen vuoden aikana vahvistunut, pysynyt ennallaan, heikentynyt jonkin verran tai heikentynyt merkittävästi. Ja nyt voi siellä tälläkin hetkellä miettiä, että mitä siitä ajattelee, mutta että mitä turvallisuuden tunteelle on viimeisen puolen vuoden aikana tapahtunut? Ja se oli, täytyy kyllä sanoa, että kun turvallisuus on ennen kaikkea tunne, siis hyvin henkilökohtainen, meidän jokaisen oma tunne ja tätä meidän turvallisuuden tunnettakin pitää vahvasti seurata koko aika, niin tämä vastaus oli varsin pysäyttävä. Siis tähän kysymykseen, jonka Maaret sanoi, että onko turvallisuuden tunteesi viimeisen puolen vuoden aikana pysynyt ennallaan, vahvistunut, heikentynyt tai heikentynyt merkittävästi, niin 86,4% vastasi, että turvallisuuden tunne on heikentynyt jonkin verran tai merkittävästi viimeisen puolen vuoden aikana. Eli 86,4% Maaret suomalaisista kokee tämän vastausten perusteella, että turvallisuuden tunne on heikentynyt jonkin verran tai merkittävästi. Mitä ajatuksia sulle herää?
No mä ajattelen, että se on kauhean ymmärrettävää, kun ajattelee ihan näitä viime kuukausien tapahtumia ja onhan tämä koko 20-luku ollut melkoisen tiukka. Eli juuri 5 vuotta sitten meillä alkoi koronapandemia ja siihen perään Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan ja nyt tässä on ollut kaikenlaista, mihin tänään vielä moneen kertaan palataan, mutta tosiaan yli 86% vastasi, että on heikentynyt jonkin verran tai merkittävästi ja kyllä mä ainakin omassa työssäni psykoterapeuttina ja sitten luennoitsijana kuulen tämän, entä sinä? No kyllä kuulen. Ja sitten tietysti kun ihan seuraa tätä mediaa, ylipäätänsä keskustelua, niin mehän itse asiassa ei kovinkaan usein jossain mediasta lueta turvallisuudesta. Me puhutaan turvattomuudesta, uhkista, riskeistä, sodasta, hyvin ikävistä asioista, Trumpin viimeaikaisista tempauksista, Ukrainan järkyttävästä tilanteesta. Eli voisi sanoa, että me eletään niin kuin ihan poikkeuksellisten turvattomuusuutisoinnin keskellä. Ja nyt tietysti kyllähän jokainen on havainnut sen, että tässä niin kuin tapahtuu ihan poikkeuksellisia asioita. Eli voisi melkein sanoa niin kuin turvallisuuspolitiikan näkökulmasta, että kun välillä sanotaan, että joskus viikon aikana tapahtuu enemmän kuin vuosikymmenessä, nyt me eletään just näitä viikkoja, eli tämä analogia kyllä tähän hetkeen niin kuin toimii, ja mä luulen, että tämä turvattomuus ja nimenomaan tämä nopeat, yllättävätkin muutokset, mitä tässä meidän ympärillä tapahtuu, kaapeleita katkeaa ynnä muuta, niin kyllä se ihmisiä mietityttää, mikä on mun mielestä enemmän kuin luonnollista. Aivan, ja just tämä, mitä kuvasit, että sehän on aika kiinnostavaa, että me yleensä katsotaan turvallisuutta nimenomaan turvattomuuden kautta, että me puhutaan turvattomuudesta, kun me puhutaan turvallisuudesta. Me laitettiin Jarnon kanssa ihan tietoisesti tämän illan nimeksi turvalive eikä turvattomuuslive, koska kuitenkin tarkoitus on se, että tietenkin me katsotaan asioita ihan realistisesti ja siellä on myös varsin hankalia ja ikäviä asioita, niitä ei tulekaan kieltää, mutta kuitenkin niin, että vahvistetaan sitä turvallisuutta. Ja usein, mitä Jarno sanoit, että nyt kun tapahtuu niin paljon, mäkin odotan ihan sun vastauksia tiettyihin kysymyksiin, joissa mä oon maallikko, niin nyt kun tapahtuu niin paljon, niin usein myös se, että mitä me ei oikein voida ymmärtää, niin se meitä pelottaa enemmän. Ja sitten taas aina kun pystyy jotakin ymmärtämään, että mitä vaikka minussa itsessäni tapahtuu tai vähän jäsentämään, mitä maailmassa tapahtuu tai joku asiantuntija sitä luotettavasti kuvaa, niin se on sellainen, joka ihmistä rauhoittaa. Ja siihen me tänään kyllä pyritään monella tapaa. Mutta samalla sitten vähän niin kuin tuossa autossa puhuttiin äsken, että ei lähdetä kaunistelemaan asioita, puhutaan asioista ihan niin kuin ne on, mutta ei meillä toisaalta voi sanoa mihinkään paniikkiikaan todellakaan niin kuin Suomessa on tässä hetkessä niin kuin tarvetta ja toivottavasti ei koskaan. Eli reaalisesti ja rehellisesti täällä pyritään siskon kanssa parhaamme mukaan viestimään. Kyllä, veliseni. Hyvä. Mutta sitten toinen kysymys. Tämä oli tämä ensimmäinen, että onko turvallisuuden tunteesi viimeisen puolen vuoden aikana muuttunut mihin suuntaan ja tosissaan heikentynyt jonkin verran tai merkittävästi oli 86,4%. Ja sitten tämä toinen kysymys. Tämä on kiinnostava. Joka edelleen 1509 vastausta. Uskotko eläväsi vuoden päästä turvallisemmassa vai turvattomammassa maailmassa? Mitä Maaret vastaajat vastasi? No, tässä oli 3 vaihtoehtoa, eli turvallisemmassa tai sitten samankaltaisessa kuin nyt tai turvattomammassa, eli tilanne on mennyt huonompaan. Ja tämä nyt jakautui aika lailla sitten puoliksi, mistä me vähän niin kuin itse asiassa yllätyttiinkin ajatellen ensimmäistä, jossa ihmiset kokivat, että viimeisen puolen vuoden aikana kuitenkin suurimmalla osalla, lähes kaikilla, oli se turvallisuuden tunne heikentynyt ihan selkeästi. Eli täällä turvattomammassa 46% epäili, että vuoden päästä ollaan vielä turvattomammassa tilanteessa. Sitten samankaltaisesti menee aika samoihin lukuihin 44% ja 10% ajatteli, että ollaan turvallisemmassa tilanteessa. Tässä on mun mielestä semmoista toivon näkökulmaa myös, eli vaikka tämä turvallisuuden tunne oli heikentynyt ihan selkeästi sillä 86% vastaajista, niin silti se kantama sinne tulevaan vuoden päähän oli joko, että se on samankaltainen tai sitten jopa parempi, mutta sitten toki myös siellä se 46% vastasi, että epäilee, että se on turvattomampi. Juuri näin. Mutta hei, lähdetään Maaret kysymyksiin ja hei, vielä sanon tässä, että iso kiitos kaikista teidän kysymyksistä.
Eikö ne tullut yli 600 avointa Joo. kysymystä? Avoimia kysymyksiä tuli tosi paljon, niin me ollaan käyty ne varsin huolella läpi yksinään ja erikseen ja yhdessä. Ja se täytyy sanoa, että siellä oli 0 kappaletta asiatonta kysymystä. Ja näinä aikoina mä haluan korostaa tätä sen takia, että aina sanotaan, että kaikki käyttäytyy huonosti. Ja tähän pystyi vastaamaan ihan kuka tahansa ja lähettämään ihan mitä tahansa. Me saimme 0 asiatonta. Musta se on ihan Yli miellyttävää. 600 kysymykseen. Kaikki oli asiallisia. Kaikki oli ihan täysin asiallisia. Ja tähän ihan alkuun sanon vielä senkin, että mikäli joudut poistumaan kesken kaiken tai mietit jo nyt, että ei vitsi, että Pirkon tai Irman tai Pertin pitäisi kuulla tämä, niin ei mitään hätää. Huomiseen mennessä tästä tulee tallenne ja me laitetaan se tallenne sitten molemmat omissa sosiaalisen median kanavissamme julki. Eli ihan rauhassa voi kuunnella ja lähettää Pirkolle sitten jälkikäteen. Me tullaan käymään muutamia teemoja läpi tämän illan aikana ja me ajateltiin, että nyt tässä ihan ekaksi me kerrotaan teille, että mitkä ne tulevat teemat on. On tietenkin mahdollista, kun vastaajamäärä on niin valtava, että me ei vastata kaikki kysymykset eivät kosketa kaikkia, mutta varmasti on kysymyksiä, jotka koskettavat sinua ja hyvin samankaltaiset kysymykset lähti aika nopeasti toistumaan. Kerro Jarno, mitä teemoja ihan tälle otsikkotasolla sä oot aikamassa käsitellä tänään? Joo, aika moni, niin kuin Maaret totesi, niin teema toistui. Eli tuli hyvin monessa kysymyksessä ikään kuin sama teema esille. Ja kyllähän me hyödynnettiin myöskin tekoälyä tässä vähän ja kysyttiin, että mitkä tästä valtavasta kysymysaineistosta on sellaisia teemoja, mitkä sieltä erityisesti nousi esille. Mutta ne teemat, mihin meinasin itse nyt vastata ja ottaa esille, niin moni kysyy sitä, että millainen on sodan mahdollisuus Suomeen. Tuleeko Suomeen sota, näin suoraan kysyen. Sitten tuli paljon kysymyksiä myöskin hyökkäyksistä Suomen kriittiseen infrastruktuuriin, miten siihen tulisi varautua. Moni myöskin kysyi, että no mihin tietoon tässä ajassa voi luottaa, miten paljon kannattaa uutisia seurata. Sitten yksi teema, mikä sieltä vahvasti nousi esille, on se, että no miten varsinkin nuoremman sukupolven kanssa sodasta, sodan uhkasta, epävakaasta turvallisuustilanteesta tulisi keskustella. Sitten nousi esille niin kuin laajemmin tällainen eriarvoistuminen ja sen vaikutus turvallisuuteen. NATO-aiheisia kysymyksiä tuli aika paljon. Ja sitten vielä, että ennen kaikkea, mitä minä voin tehdä, jotta Suomi ja suomalaiset olisi jatkossa turvassa. Mitä Maaret sulla? No tosi tärkeitä asioita nämä ja odotan kyllä vastauksia. Todella paljon tuli kysymyksiä siitä, että miten voisi jotenkin rauhoittaa sitä omaa mieltä. Eli mä tuun pysähtymään aika lailla siihen, että mitä kukin meistä voi tehdä. Me voidaan tehdä tosi paljon, eli siihen voidaan todellakin vaikuttaa. Toinen teema, jota erittäin paljon kysyttiin, ja mä oon tosi ilahtunut, että siitä kysyttiin, koska se osoittaa hyvää vanhemmuutta ja hyvää aikuisuutta. Kysyttiin tosi paljon sitä, että miten voi puhua näistä lasten kanssa ja eri-ikäisistä lapsista ja myös siitä, että kun vanhemman oma olo on turvaton. Ja sitten nuoret tuli siellä myös erikseen esille, että koska nuoret toki käsittelee esimerkiksi nuoret pojat tai armeijaan lähtevät pojat aika eri tavoin kuin sitten ihan lapset. Tähän uutisointikysymystä ja miten sitä toimii sit oman mielen kanssa ja miten sitä vähän niin kuin mihin uskoa, niin sitä me käsitellään Jarnon kanssa yhdessä. Ja yksi keskeinen teema, johon tuun antamaan teille ihan selkeitä konkreettisia vinkkejä ja ihan suoraan sanoen kättä pidempää, on jaksamisen teemat. Eli se jaksaminen on monella koetuksella ja sen pohtiminen on minusta tosi hyvä asia, koska se tarkoittaa sitä, että huomaa, että se olo on jotenkin ehkä vähän heipullaan. Ja sitten me tullaan olemaan myös, koska mieli, mikä meillä kaikilla on, niin se elää tosi paljon kehossa. Ja ennen kaikkea, kun me puhutaan turvallisuudesta, niin kyllähän meistä joka ikinen tietää, että jos me vaan pelästytään tai jännitetään jotakin, niin sydän hakkaa tai kurkkuun tulee kuristusta tai maha menee sekaisin tai mitä tahansa muuta, niin kehon kautta me voidaan vaikuttaa myös myönteisesti. Mä annan siihenkin vinkkejä ja me päätetään Jarnon kanssa kyllä sitten tämä live siihen, että vielä lisäksi, mitä kaikkea tulee tässä illan aikana, että mitä kukin voi tehdä ja mistä löytyy toivoa, koska sitä ihan varmasti löytyy silloinkin, kun on hankalia realiteetteja. Täytyy kyllä sanoa, Maaret, että kun sua kuuntelee, niin
vahvistuu siis entisestään se ajatus, että miten laaja asia turvallisuus on tänä päivänä. Siis vähän niin kuin, että toisessa ääripäässä puhutaan ydinaseista, kolmannesta maailmansodasta. Sitten toisessa ääripäässä puhutaan niin kuin arjen mielenhallinnasta, miten niin kuin voidaan hyvin tämmöisessä ihan arjen turvallisuudesta ja kaikkea siltä väliltä. Ja nyt ei lähdetä liikaa niin kuin tutkijapuolelle, mutta täytyy niin kuin sanoa, että myöskin tämä niin kuin turvallisuuskeskustelu on muuttunut aika paljon, että muutama vuosikymmen sitten niin puhuttiin pääsääntöisesti turvallisuudesta vain ikään kuin sotilaallisena valtiokeskeisenä toimintana. Tänä päivänä tämä turvallisuus on tosi laaja asia. Kyllä, mutta kyllä mä ajattelen myös, tähän mä en lähde pidemmälle, enkä lähde tietenkään tekemään mitään diagnooseja psykoterapeuttinen enkä muutenkaan, mutta että mikäli turvallisuudesta ja mielen turvallisuudesta ja rauhasta olisi pitänyt huolta aika tämmöiset suuretkin päättäjät tällä hetkellä maailmassa, niin varmaan meillä muillakin olisi vähän toisenlainen tilanne. Se on ihan totta. Okei, nyt meillä kävikin täällä hieman jännittävä tilanne näköjään. Ei mitään hätää, turva. Jarno on paikalla ja näin ollen. Onko siis joku aikakatkaisu näillä valoilla? No nähtävästi oli. Meidän täytyy liikkua täällä vähän enemmän, mutta tuoli vaan natisee niin paljon. No, mutta se oli... Hyvä, eli ei mitään hätää, jos nämä valot pimenee, niin se vaan tarkoittaa, että Jarno ottaa taukojumpa. Hän on sen verran vanha mies. No niin. Mutta hei, lähdetään itse asiassa kaikkein vakavimmasta liikkeelle. Eli tosiaan erittäin paljon kysyttiin sitä, että voiko Suomeen tulla sota ja kuinka todennäköistä se on. Ja siihen teille vastaan Jarno. Näitä tuli paljon. Ihan siis muutamana esimerkkinä. Muutama kysymys tähän sota-aiheeseen liittyen. Pelottaa, että Venäjä hyökkää Suomeen? Onko rationaalista pelätä kolmannen maailmansodan syttymistä? Kuinka todennäköinen Venäjän hyökkäys Suomeen on? Miten Suomi on varautunut sotaan? Ja näitä oli paljon. Eli mennään nyt suoraan sanoen syvään päätyyn. Kyllä sota mahdollinen on. Ei sitä voi sulkea pois. Kun katsoo historiaakin taaksepäin, niin kyllähän Euroopassa on oikeastaan jokaisella vuosisadalla vähintään kerran ollut suurempi sota. 1900-luvulla, niin kuin muistamme, niin ensimmäinen ja toinen maailmansota. Eli olisi minun mielestä kyllä väärin todeta, että sota ei olisi mahdollinen. Se on päällä. Sitä ei nyt kuulu mitään. No niin. Eli palaan tuohon sota-aiheeseen. Eli kyllä sota on mahdollinen. Mutta ehkä minä käännän tämän niin kuin vähän toisella tavalla tämän kysymyksen, että miten meidän tulee toimia, jotta se sota olisi mahdollisimman epätodennäköinen. Ja ihan ensimmäisenä kyllä täytyy sanoa, kun näitä sota-asioita on tullut elämässä paljon mietittyä ja tullut elettyäkin Lähi-idässä sodan keskellä, niin olisin itse kyllä varsinkin julkisesti kovin varovainen käyttämään tätä sotatermiä, koska nyt tuntuu, että kovin kevyesti puhutaan sodasta. Sota on äärimmäisen julma asia, tuhoa, kärsimystä, ihmishenkien menetystä, sitä järkyttävää toimintaa, mitä Ukrainassakin tällä hetkellä tapahtuu ja jossa todennäköisesti tänäänkin kuolee jopa tuhansia ihmisiä. Sota on äärimmäisen julma asia. Ja kyllä Suomi on varautunut. Lähtien tietenkin ihan siitä, että myöskin rauhallisempina aikoina 2000-luvun alussa, jossa itse asiassa tällaisesta sodan uhkan mallista aika monessa eurooppalaisessa maassa luovuttiin. Eli ajateltiin, että no ihan tällainen sota, perinteinen sota voisi olla enää mahdollinen, niin siitä ikään kuin luovuttiin, mutta Suomessa ei. Ja sen takia myöskin rauhallisempina aikoina Suomessa on pidetty huolta maanpuolustuksesta, isosta reservistä, uskottavasta puolustuskyvystä. Ja nyt kun monessa Euroopan maassa, lähtien ihan meidän länsinaapuri Ruotsista, ikään kuin yritetään ja halutaan palauttaa tällaista uskottavaa kykyä, niin se vie aikaa. Mutta kyllä minä itse ajattelen niin, että kaikkein paras tapa siihen, että sotaa ei Suomeen tule,
on olla mahdollisimman ikään kuin korkea, tai luoda mahdollisimman korkea kynnys sille hyökkääjälle, että tänne ei kannata tulla. Ja se rakentuu aika monesta asiasta. Ja sen takia mun mielestä tässä hetkessä niin on tosi tärkeää puhua turvallisuudesta myöskin tämän sota-asian osalta. Ja nyt turvallisuusasioina tässä ja miten me estetään, että sota meille ei tule, niin meillä on paljon asioita, jotka on oikeasti hyvin ja jotka myös tiedetään tuolla itärajan toisella puolella. Ensinnäkin niin me ei olla enää yksin, me ollaan puolustusliiton jäsenmaa, meillä on paljon kumppaneita ja vaikka Yhdysvaltojen suhde nyt on ollut aika moisessa murroksessa tässä alkuvuoden aikana, niin on Natossa paljon muitakin luotettavia hyviä kumppaneita. Uskallan sanoa entisenä upseerina, aktiiviupseerina, että meillä on puolustusvoimat tällä hetkellä paremmassa kunnossa kuin koskaan. Ja maanpuolustukseen panostetaan vaikeasta taloudellisesta tilanteesta huolimatta kaikkien poliittisten puolueiden osalta. Meillä on erittäin toimiva asevelvollisuusjärjestelmä. Meillä on kokonaisturvallisuuden malli, missä koko yhteiskuntaa osallistetaan turvallisuuden tekemiseen. Ja tätä itse asiassa kadehditaan tällä hetkellä maailmalla. Ja tätä me kehitetään koko aika. Meillä on viranomaisluottamus korkealla. Ja sitten oikeastaan, Maaret, mennään sinun tontille, mutta mä muistan kadettikoulusta aikanaan semmoinen keskeinen opetus, mikä itselleni jäi, on se, että henki on aina miekkaa vahvempi. Eli no, kyllä meitä taisteluvälineitä ja miekkojakin tarvitaan, mutta se, että meillä on vahva tahto ja halu puolustaa omaa maata, niin se on kaiken perusta. Ja tämä on mittausten mukaan, ja hyvä niin, on erittäin Suomessa korkealla tasolla. Ja tämä myöskin on ihan keskeinen asia tälle meidän uskottavalle puolustuskyvylle, että kaverit tuolla niin sanotusti rajojen ulkopuolella tietää sen, että täällä on maanpuolustustahtoinen kansa, joka haluaa huolehtia turvallisuudestaan, jolla on sitkeyttä ja jolla on halua huolehtia siitä, että Suomi on turvallinen asia. Ja me nähdään tästä kyllä ihan konkreettinen esimerkki Ukrainassa, joka on selkeästi Venäjää pienempi maa monessa suhteessa, mutta kun siellä taistellaan oman maan suvereniteetin ja itsenäisyyden puolesta, niin on ollut hyökkääjälle varsin hankala asia ja hyvä niin. Eli kertauksena vielä, onko sota mahdollinen? Kyllä se on. Siihen pitää varautua ja parhaiten me varaudumme sillä, että meidän pelote idän suuntaan, Venäjän suuntaan on mahdollisimman korkea. Ja tätä pelotetta, uskottavuutta tai henkeä meidän pitää jatkuvasti kehittää. Jarno, sellainen kysymys, että kun sä sanoit, että on se mahdollinen, että ei se mahdoton ole, niin mitä se tarkoittaa aikaikkunassa? Koska sitä aika moni meille kirjoitti myös sitä, että pitääkö nyt lähteä jonnekin tai mitä nyt pitää tehdä, niin ei tietenkään, sä et ole ennustaja, mutta niillä tiedoilla, mitä sulla on, niin ajatteletko, että onko se mahdollinen kuukauden päästä, vuoden, 5 vuoden, 10 vuoden sisällä? Voiko sitä jotenkin tälleen vähän hahmottaa? No kyllä mulle on esimerkiksi pysäyttävää se, että jos mä kysyn tämän saman kysymyksen tuolla Baltian maissa, vaikka Virossa kollegoiltani, asevoimien edustajilta, niin he sanoo 3-5 vuotta. Okay. Virossa ennustetaan, että 3-5 vuotta. Ja nyt kun me ajatellaan sitä uhkaa, niin menemättä nyt liikaa luennoimaan, niin siinä on 2 elementtiä. Toinen on kyky ja toinen on tahto. No nyt jos me ajatellaan, että tuolta itärajan toiselta puolelta tulisi suuri kyky, että he uhkaisivat Suomeen, niin just nyt sitä ei ole. Venäjän resurssit on kiinni Ukrainassa. Mutta kun Ukrainassa sota jossain vaiheessa loppuu, niin on hyvin todennäköistä, että Venäjä siirtää enemmän joukkoja tänne Suomen läheisyyteen, jolloin sitä kykyä on enemmän. Ja se tahto on sitten asia, mikä voi muuttua yhdessä yössä. Se on käytännössä poliittinen päätös sitten siinä vaiheessa, että lähdetäänkö sitä kykyä käyttämään. Ja siinä arviossa on hyvin keskeisellä sijalla se, että miten arvioidaan, että miten vaikea valloitettava niin sanotusti Suomi olisi. Mutta silloin kun me ollaan Naton jäsenmaa, meillä on uskottava puolustus, meillä on koko yhteiskunta mukana ja meillä on vielä tosi vahva henki, niin mä luulen, että se kynnys on niin korkea, että tänne ei kovin helpolla tulla. Okei, eli tässä oli mun mielestä myös tosi monta hyvää asiaa, vaikka onhan se kieltämättä. Me ollaan molemmat, sulla on vähän pienemmät lapset ja mulla on vähän isommat lapset, niin myös miettinyt vanhempana, niin kuin varmasti tosi moni muukin, mihin mä vähän ajan päästä
menenkin sitä, että me ei olla lapsena, meidän isomummi ja meidän mummit ja molemmat mummit ja ukit kyllä puhui sodasta, mutta se tuntui kauhean kaukaiselta ja nyt sitten me puhummekin omien lastemme kanssa siitä, että onko se mahdollista, niin on se tosi erilainen aika. Se tuntui aikanaan itse lapsena niin mahdottoman kaukaiselta. Tässä tuli näitä, kuten me ihan alussa sanottiinkin, että me ei semmoisia hankalia realiteetteja tahdota väistää. Se, mikä tiedetään ihan toivosta ja mielen rauhasta ja terveydestä on yksi keskeinen asia on se, että ei lähdetä tekemään asioita mukavammaksi kuin ne ovatkaan, vaan ennemminkin itse asiassa vähän toi sama. Mä mietin, että sitä voi jopa soveltaa mieleen sitä kykyä ja tahtoa, että ennemminkin sitä, että yrittää jotenkin sopeutua vallitseviin realiteetteihin, vaikka ne olisi ikäviäkin. Eli yritetään mielen kanssa tehdä sellaista työskentelyä. Joskus me joudutaan sopeutua siihen, että tulee influenssa ja joskus sitten johonkin paljon isompaan asiaan. Mutta sitten samaan aikaan aina myös miettiä, että mitä muuta me voidaan tehdä. Eli vaikka me tullaan käsittelemään tässä tosi ikäviäkin asioita, niin me tuodaan koko ajan siihen rinnalle myös sitä, että mitä voidaan tehdä ja mitä voidaan vahvistaa ja minkä kanssa on sitten mahdollista toimia. Mä lähden nyt puhumaan enemmän mielen rauhoittamisen puolta. Jarno, saatko sä katsottua, että saako se keskustelun sen äänen pois, ettei se tuu siellä niin kuin... Meidän tekninen apumme on juuri tässä, eli keskenämme olemme, niin katsotaan. Mutta siis, eli paljon ihan valtavasti tuli kysymyksiä sitten oikeastaan aika vastakkaisestikin suhteessa tähän sota-asiaan, kun se on pöydällä ja nämä isot asiat, niin tuli sitä, että mitä mä voin tehdä mun mieleni kanssa. Ja se on mun mielestä ihan valtavan tärkeä kysymys, ihan just siitä syystä, että kun on hankalia asioita ja on toistuvasti aika näitä hankalia realiteetteja ollut tässä viime vuosina, plus niiden sisällähän ihmiset elävät ihan omaa elämäänsä. Eli voi olla, että joku sairastaa syöpää tai joku rakastuu ihan poskettomasti tai saa vauvan. Eli siellä tapahtuu myös sit siellä omassa pienessä elämässä aika paljon asioita. Ja sitten taas, että minkä verran niiden varassakaan on mahdollisuus katsella sitä maailmantilannetta, niin sehän meillä kaikilla vaihtelee. Mutta vielä voi kyllä vaikuttaa tosi paljon. Ja se rauhoittaminen ihan ylipäätään ajattelemisen kannalta on kaikkein tärkeintä. Eli ylipäätään, jos sun pitää tehdä päätös tai sä yrität jotain päätellä tai miettiä tai ajatella, niin ihan ekana pitäisi tsekata se, että kuinka rauhallinen mä oon ylipäätään tällä hetkellä. Eli jos on hyvin niin kuin esimerkiksi ahdistunut tai hyvin kiihtynyt tai vaikka hyvin peloissaan, mikäli ei ole pakko reagoida eikä vaikka näiden maailmantilanteiden kanssa juuri nyt ole pakko reagoida, niin silloin ihan se ensimmäinen ja viisain asia, mitä voit tehdä, on huomata sen, että okei, että mä oonkin tosi ahdistunut tai mä oonkin tosi peloissani tai kylläpä mulla pyörii nämä asiat päässä. Ja se voi ihan antaa myöskin olla, eli se voi ihan niin kuin huomata. Tämä kuulostaa ehkä jopa vähän ärsyttävän helpolta tai laimealta, mutta se on ihan oikeasti todella keskeinen asia, että huomaa vaikka, että apua, että kylläpä mä ahdistuin tai kyllä mä pelästyin tai onpa mä jotenkin jännittynyt näissä. Koska jos se, että me huomataan, minkälaisessa tunteessa me ollaan, niin se on sellainen, joka vähän jo rauhoittaa sitä tunnetta. Eli me joudutaan ikään kuin sen kokemuksen upoksiin, että me ei ollakaan ihan siellä, vaan jotenkin niin kuin sisällä möyrimässä. Ja sitten ylipäätään se, että mehän huomataan yleensä toisissa paremmin se, että jos menee jotenkin vähän tolalta. Ajatelkaa nyt vaikka lasta, joka pelästyy, tai mun perheessä on pentukoira, joka on vähän tämmöinen arkaluontoinen, sehän pelästyy vallan kaikkea koko ajan, tai ihan varmasti sä huomasit herkemmin musta tai mä huomaan susta, jos jotenkin menee pois tolaltaan kiihdyksissään, siis myös se rakastunut on tavallaan vähän poissa tolaltaan, se on vaan kauhean mukava olotila. Eli silloin ihan ensimmäinen asia, mitä vanhempanakin mä tuun, siihen menee vähän myöhemmin, mutta ylipäätään, että jotenkin yrität ankkuroida sitä omaa oloa. Ja me palataan myöhemmin siihen, että miten sitä voi kiihdyttää, mitä me ei haluta tehdä, mutta mitä tosi moni tekee, on, että lähtee etsimään sit vaan lisää tietoa. Ja kun on jo kiihtynyt olo, niin se kyky käsitellä sitä tietoa vaan heikkenee.
Eli siis se, että sä huomaat sen olotilan ja sit yrität jotenkin päästä siitä irti. Ja nyt mä piirsin tämmöisen todella yksinkertaisen, katsotaan näkyykö se vai eikö se näy. Meillä on valtavan hienot systeemit täällä, näin. Eli kun mä piirsin tämmöisen todella yksinkertaisen sietoikkunan, jolla voi nyt vähän miettiä sitä omaa oloa. Me käytetään me psykoterapeutit tätä paljonkin vastaanotolla. Nyt me ei olla vastaanotolla, mutta tämän kautta voi vähän miettiä sitä omaa oloa. Eli täällä keskellä, kun on tämmöinen palkki, tämmöinen keskipalkki, niin se on semmoinen optimaalinen vireystila tai olotila. Sitä sanotaan myös se lekotilaksi, eli silloin kykenee vaikka leikkimään tai kohtaamaan. Eli se olo on suhteellisen turvallinen ja rauhallinen ja miellyttävää. Eli ei ole mitään hätää päällä tai ei ole jotenkin aivan jäätynyt, ei ole kauhuissaan tai ei ole ylivilli, vaan semmoinen ihan perushyvä olo. Ja sehän sitten toki vaihtelee, sehän toki vaihtelee se perushyvä olo, mutta yleensä meillä on enemmän tai vähemmän semmoinen ihan kohtuullisen ok olo. Sitten tämä tämmöinen ylivireystila on semmoinen, että me ollaan jo tosi jännittyneitä ja ahdistuneita. Eli kun se olo on oikein ylivirittynyt, se on helppo huomata vaikka lapsesta, joka tulee jostain hoplopista ja ehkä syönyt kilon karkkia ja sitten se menee tälleen näin aivan päättömänä siellä tai semmoiset iltavillit tai hyvin ahdistunut ihminen on hyvin ylivirittynyt. Silloin saattaa säpsähtää helposti tai koko ajan, niin kuin jos lähtee vaan kettimään, katsomaan sitä ympäristöä, niin katsoo, että tuollakin on toi ja tuollakin on toi. Eli katsoo sitä vähän semmoista kauhulasien läpi. Ja sitten semmoinen taas, että tämä tämmöinen stressi-ylitila, ylivireystila, se on varmaan tosi monelle tuttu. Se on ihan yhtä lailla mulle tuttu tai Jarnolle tuttu, eli se on ihan normaalia. Tavoite on vaan se, että saisi vähän rauhoitettua sitä oloa. Sitten on olemassa alivireystila. Ja se alivireystila on sitten taas enemmän sitä, että lähtee jo vähän niin kuin putoamaan. Eli alkaa jo tuntea olonsa aika lamaantuneeksi tai avuttomaksi. Se olo on enemmän vähän semmoinen depressiivinen, ei tarkoita, että on masentunut, vaan vaikka ihan niin kuin kuoleman väsyneenä tai vaikka hyvin uupuneena me pudotaan sinne alivireystilaan. Ja oikeastaan vähän tämän ymmärtäminen, että missä mä meen tällä hetkellä, niin se on se sun tärkein ankkuri sinne rauhoittumiseen. Eli jos on hyvin, ja jos on hyvin virittynyt tai hyvin ylivirittynyt, niin sitten ennemminkin, että pyrinkö mä jotenkin vähän rauhoittamaan oloa, jos on vaikka hyvin kiihtyneessä olotilassa ja semmoiselle ihmiselle sanoo, että nyt otat puolen tunnin rentoutusharjoituksen, niin se on vaan liian paljon. Eli silloin ennemminkin vaikka, että lähdekö mä kävelemään tai lähdekö mä vaikka tekemään jotain pihatöitä. Joskus semmoinen kehollinen voima, vaikka juoksulenkki tai puutarhatyöt, mitä voi nyt tehdä, niin voi olla keskeinen asia. Ja sitten taas siellä alivireydessä me usein tarvitaan vähän sitä, että me jotenkin aktivoidutaan. Eli enemmänkin se, että mä vaikka nousen ylös tai mä en jää nyt miettimään näitä asioita, vaan mä vaikka menen vähän viileiseen suihkuun tai mä rupean puuhailemaan jotakin pientä. Eli tämän olotilan tunnistaminen ja aina miettiminen, okei, mitä mä tarttisin nyt? Niin sillä me pystytään viemään itseämme vähän sinne tavallisempaan olotilaan ja rauhoittamaan. Eli se, että me lähdetään kovin ylivirittyneenä miettimään paljon tai alivirittyneenä sitten vielä ajattelemaan kauhean paljon negatiivisemmin, niin ne ennenkin syventää niitä oloja. Ja tähänhän me ei suinkaan aina pystytä itse, vaan me tarvitaan toista ihmistä. Ja sen takia johonkin laumaan porukkaan, on se sitten naapurit tai on se sitten tanssiryhmä tai vaikka joku kuntoiluporukka. Mä olin tässä ihan hiljan Lahdessa yhdessä koulutuksessa ja katsoin, että siellä Lahden yhdellä ostarilla kokoontui semmoinen vanhojen ukkojen porukka jurinoimassa siellä joka päivä. Mä ajattelin, että todella hyvä juttu. Ja siis se oli päiväaikaan, että he oli siellä kahvilla. Eli mieti sitä, että minkälaisissa porukoissa, kenen kanssa sä voisit olla tekemisissä. Moni puhuu yksinäisyydestä ja meidän on tosi tärkeää myös miettiä, että me yritetään itsekin liittyä johonkin joukkoon, vaikka sitten kuntosalin kautta tai Marttojen. No vielä mä annan pari semmoista lyhyttä vinkkiä, joita voitte käyttää jälkikäteenkin. Eli ylipäätään muista se 3 M-sääntö. Millä mielellä mietit?
Eli sitten jo, jos siellä 4 yöllä miettii ja pyörittää näitä ahdistuneena mielessä, ja sitten jos muistaa, että oli joku 3 M-sääntö, millä mielellä mietit ja huomaa, että ei vitsi, että tosi väsyneenä, tosi ahdistuneena, silloin voi todeta, että mun mieli ei ole kauhean luotettava nyt. Ja silloin ennemminkin, että rauhoittaa sitä. Ja sitten toisaalta sen hyväksyminen, että nyt mä oon vähän kovilla ja nyt mun pitää pitää itsestäni erityisen hyvää huolta. Moni tekee sen virheen, että kun on kovilla, niin on itselleen vielä kovempi. Se on tuttua varmaan ihan kaikille meistä. Eli sitten on vielä ankarampi ja siinä pitäisi itse asiassa toimia aika lailla toisinpäin. Ja sitten tärkeää se, että meillä on tämä oma apu, me voidaan itse auttaa itseämme, meillä on läheisten apu, eli me voidaan auttaa toinen toisiamme ihan vaan kyselemällä tai kuulemalla tai sanomalla jollekin, että nyt mulla on ollut hankala olo. Ja jos nekään ei tepsi, niin sitten meillä on ammattiapua. Eli sitten on erilaisia kriisipuhelimia tai sitten ihan ammattiapua, jota voi saada, mutta ensisijaisesti me kyetään paljon vaikuttamaan itse ja läheisten kanssa. Ja vasta 3. tulee se ammattiapu, ja sitä ei suinkaan kaikki tarvitse. No siinä nyt tämmöinen pieni paketti, eli laumaa ja 3 M-sääntö ja omaa apua ja läheisten apua. Me suomalaiset ei ole ihan hirveän hyviä pyytää apua, mutta ei se aina ole sen kummallisempaa. Kyllä mäkin soitin sulle jossain vaiheessa silloin, kun se Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin hetken aikaa mullakin kävi vähän semmoinen tutina päässä, että mä olin vielä yksin Edinburghissa silloin kirjoittamassa ja sitten kävi vähän semmoinen, että hetkinen, että miten tätä pitäisi tulkita ja sitten soitin Jarnolle, joka tietää noista sota-asioista paremmin ja sitten keskusteltiin vähän aikaa ja tulin alas ja toisaalta sulla on ollut elämässä tilanteita, että sä oot jossain muussa tarvinnut mun tukea ja se on siis täysin normaalia, ei mistä kukaan pärjää ilman toista. Mutta sitten Jarno, sä lähdet vähän erilaisen maailmaan. Erittäin hyviä ajatuksia. Mun tekisi mieli kysyä sulta lisää näistä, mutta me palataan kyllä näihin teemoihin vielä. Mutta jotenkin erityisesti jäi mieleen 2 asiaa, kun sua kuuntelin. Toisaalta ensimmäiseksi tämä, että millä mielellä mietin. Joo, sitä mun pitää miettiä myöskin itse enemmän. Se on oikeasti tosi tärkeää. Ja sitten mä ehkä tiivistäisin tuon, mitä sä sanoit monesta asiasta, että ehkä me nyt tässä hetkessä tämmöinen vanha toteamus, että kaveria ei jätetä, niin pätee aika hyvin. Ei jätetä toisiamme yksin. Vaikka just se, että jos mulla on vaikeaa ja tulee joku huono tunne, niin mulla on ihmisiä. Vaikka mahdet jollekin, mä voin sitten soittaa ja jutella, että no mitäs mun nyt pitäisi ajatella ja onko tämä nyt näin. Tosi tärkeitä asioita. Ja tätähän ihmiset tekee tosi luonnostaankin. Eli ihan tosi tärkeitä ne on vaikka naapureiden kanssa pulinat tai sitten siellä ostarilla jonkun kanssa kuulumisten vaihtaminen. Ja tällaiset pienetkin kohtaamiset, ne on ihan hirvittävän tärkeitä. Et ei sen tarvitse aina olla joku valtava keskustelu, vaan ihan vaan niin kuin puuskuttaa, että meillä on esimerkiksi ihan mahtavat naapurit, niin ihan tosi usein vaan siinä eri-ikäiset ihmiset puuskuttaa, että no onpa kyllä melkoista. On se sitten lumisade tai on se sitten Trumpin melkoiset touhut. Mutta palataan vähän näihin sota-asioihin. Mutta nyt itse asiassa ei puhuta sodasta, vaan puhutaan sodan ja rauhan välimaastosta. Meillä on ehkä vähän sellainen ihmismieli, että me ajatellaan, että meillä on joko sota tai rauha. Mutta mä sanoisin, että me ei Suomessa ole tällä hetkellä kummassakaan. Ja tähän liittyy myöskin paljon kysymyksiä, kun kysyttiin varautumisesta, kysyttiin hyökkäyksistä kriittiseen infrastruktuuriin, tai kysyttiin ylipäätänsä siitä, että mitä nyt tulisi tässä tilanteessa tehdä. Ja se pitää myöskin sanoa ääneen, että me ollaan siis Suomessa tällä hetkellä hybridivaikuttamisen kohteena, mikä tarkoittaa suomeksi sitä, että me ollaan sodan ja rauhan välimaastossa, jossa meidän yhteiskuntaa pyritään epävakauttamaan erilaisin kierroin keinoin. Ja ne tapahtuu ihan normaalissa arkipäivässä, ne tapahtuu vaikka tällaisena sunnuntaina tai joulupäivänä yllättäen vahingossa niin sanotusti tuo ankkuri tippuu laivasta ja datakaapeleita lähtee katkeamaan. Ja tämä hybridivaikuttaminen, miten erilaisin kierroin keinoin pyritään meidän yhteiskuntaan vaikuttamaan, niin siinä on oikeastaan mielikuvitusrajana. Mutta sillä pyritään nimenomaan hämmentämään meidän yhteiskuntaa,
poliittisia päättäjiä, viranomaisia, ihan meidän jokaisen arkipäivää. Sillä pyritään vahvistamaan meidän turvattomuuden tunnetta Suomessa, eli vaikuttamaan sellaisiin asioihin, mikä saisi niin kuin meidät tuntemaan turvattomaksi täällä Suomessa. Ja tässä toiminnassa, hybridivaikuttamisessa, meidän puolustusvoimat tai ylipäätänsä tämä niin kuin puolustushallinto niin ei ole ensisijainen kohde, vaan ensisijainen kohde on meidän kriittinen infrastruktuuri, niin kuin tuli monessa kysymyksessä esille. Ja tämä kriittinen infrastruktuuri siis tarkoittaa kaikkia niitä toimintoja ja palveluita, minkä varassa meidän yhteiskunta toimii, johon me luotetaan oikeastaan niin kuin vähän huomaamattakin ihan omassa arkipäivässä. Lähtien siitä, että meille tulee sähköä kotiin. Kun vessan vetää, se toimii. Kun me mennään verkkopankkiin maksamaan meidän laskuja, niin verkkopankki toimii ja me voidaan luotettavasti siellä toimia. Ja nyt tämän kriittisen infrastruktuurin suojaaminen on tässä hetkessä todellakin keskeinen asia. Mutta kyllä uskallan kyllä sen sanoa, että kun puhutaan vaikka meidän sähköverkoista, puhutaan meidän pankkipalveluista tai puhutaan vaikka meidän energian saannista, niin kyllä näihin asioihin on varauduttu ja koko aika tätä varautumista kehitetään. Tämä on jatkuva prosessi, miten varautumista pitää kehittää. Mutta sitten tässä hybridivaikuttamisessa pitää mun mielestä olla myöskin rehellinen ja realistinen siinä, että ihan kaikkeen, kun tässä niin sanotusti Venäjän työkalupakissa hybridivaikuttamiseen mielikuvitus on rajana, niin ihan välttämättä kaikkeen ei pystytä varautumaan. Voi tulla jotain sellaista vaikuttamista, mikä tulee meillä vähän yllätyksenä. Ja nyt tämän päivän kyllä suomalaisessa yhteiskunnassa ja myöskin tässä varautumisessa niin yhä enemmän korostuu tämä resilienssi. Eli joka voisi niin kuin tiivistää mun mielestä sanoa niin, että kaikkein tärkein varautumisen ohje niin meidän Suomessa kuin meidän jokaisen omassa kodissa ja arjessa on se, että meillä on varasuunnitelma. Eli jos joku asia ei toimi, niin meillä on vaihtoehtoinen tapa toimia. Jos sähköä ei tule, niin miten siinä hetkessä toimitaan? Jos vessan vetäminen ei onnistu, miten siinä hetkessä toimitaan? Ja sitten, että meillä on tätä, tai vaikka jos meillä datakaapeleita katkaistaan Itämerellä, niin miten siinä hetkessä sitten kuitenkin Suomen tietoliikenne toimii? Ja sitten, että meillä on vielä tätä henkistä kykyä sietää sitä epävarmuutta. Ja tähän ikään kuin kokonaisturvallisuuden ja meidän koko suomalaisen yhteiskunnan tämän perustoimintojen turvaamiseen kiinnitetään tällä hetkellä hyvin paljon huomiota. Ja kyllä mä sanoisin sen ihan suoraan myöskin, että se mitä tapahtui joulupäivänä, kun aika moni meistä oli syömässä kinkkua ja juomassa glögiä, niin se, että kun tuossa Suomenlahdella Eagle-alus ankkuri alkoi vetämään kaapeleita poikki, ja jos olisi saanut jatkaa matkaa, olisi vetänyt vielä paljon kaapeleita lisää poikki, niin se, että Suomi oli valppaana, meillä oli nopeasti poliisin ja rajavartiolaitoksen valmiusyksiköt ilmassa, otti aluksen haltuun, esti lisävahingot, niin oli hyvin vahva osoitus siitä, että Suomi on myöskin hereillä näinä aikoina. Mutta tämä hybridivaikuttaminen, erilaiset kierrot, keinot, miten pyritään hämmentämään ja tuottaa turvattomuuden tunnetta meille Suomeen, niin se tulee jatkumaan. Ja sekin pitää sanoa ääneen. Ja kyllä tässä niin sanotusti sopivan valppaana saadaan suomalaisessa yhteiskunnassa tällä hetkellä olla ja jatkuvasti varautumista kehittää. Itse asiassa on kiinnostavaa, kun kuuntelee sinua, niin noissa on hirveän paljon samoja teemoja tietyllä tavalla siihen niin kuin mieleen liittyen ja ihmisen niin kuin mahdollisimman hyvään toimintaan mielen kanssa liittyen ja sitten hyvin tälle yhteiskunnallisesti, kuten sanoit, vaikka tämä varautuminen ja ennakointi ja sitten toisaalta se vaihtoehtoinen tapa toimia. Et mielen kannalta on aina parempi, jos meillä on erilaisia mahdollisuuksia toimia kuin se, että on vaikka hyvin semmoinen jäykkä mieli, joka ajattelee, että asiat ovat aina kontrollissa ja ne ovat minun kontrollissani. Ja sitten kun ne jossain vaiheessa eivät kuitenkaan ole, niin semmoinen ihminen menee pois tolaltaan. Että epävarmuuden sietäminen, sehän on vaikeaa. Se on kenelle tahansa vaikeaa, mutta se on tosi tärkeää, että sen sisällä saa semmoisia turva-ankkureita ja pystyy jotenkin rauhoittumaan ja levähtämään, koska epävarmuus on epämiellyttävää, mutta senkin kanssa voi silti olla ihan turvassa. Mä sanon muutaman sanan nyt siitä, että kuten kerrottiin tuossa alussa, niin erittäin paljon kysyttiin siitä, että miten käsitellä näitä asioita lasten kanssa.
Ja nyt mä palaisin siihen rauhoittumiseen ja siihen rauhalliseen mieleen ja mielen rauhoittamiseen. Mielihän siis tietenkin tällä tavalla nousee ja laskee ihan kaikilla meillä ja meillä on kaikilla meidän omat semmoiset heikot ja haavoittuvat paikat tai joku kestää nyt paljon ja toisessa kohdassa ei kestäkään. Eli me ollaan siinä erilaisia, mutta se mikä on hirvittävän tärkeää, etenkin vielä pienempien lasten kanssa, mutta isompien lasten kanssa ihan yhtä lailla, että lapsethan kääntävät ennen kaikkea katseensa meihin aikuisiin päin. Ja lapsen maailma, etenkin tämmöisen pienemmän lapsen maailma, on koti. Ja nyt siellä kotona, että voi jatkaa sitä tavallista arkea, niin kuin varmaan tosi moni jatkaakin. Ja tekee ruokaa ja pesee peppuja ja vaihtaa vaippoja ja potattaa lapsia tai ulkoiluttaa koiraa. Ne on kaikki sellaisia merkkejä ja signaaleja koko ajan lapsille, että elämä jatkuu. Eli se on valtavan tärkeää, että me pysytään kiinni arjessa. Se on tärkeää aikuisen mielelle, mutta se on ihan mielettömän tärkeää lapsen mielelle. Ja sen takia myös, että aikuinen itse yrittää rauhoittaa riittävästi. Ei tarvitse olla siis mikään superaikuinen, ei tarvitse olla mitenkään koko ajan tyyni ja jotenkin valtavan hyvän tuulinen. Voi olla ihan tavallinen kireä äiti tai isä tai mummi tai ukki, joka on kuitenkin ihan turvallinen ja myös ajoittain aika hyvän tuulinen. Se riittää tosi hyvin, mutta jos itse on hyvin hätääntynyt, niin silloin aikuisen pitää ihan ekaksi jotenkin pyrkiä vähän aikaa vaan käymään vessassa ja laittaa vaikka käden tähän rinnalle, että hei, nyt ei ole mitään hätää, tai saisinko minä tukea nyt jostakin, että mä voin auttaa sitä lasta. Koska jos ajatellaan, että Jarno olisi nyt pieni lapsi ja Jarno olisi kauhean hätääntynyt ja pelokas tuossa, ja sitten mä rupesin, että ei ole mitään hätää, ja rauhoitu vaan, ja katsotaan. Eli mä itse hätätyisin siinä mukana, ja mikä pelottaa, mikä kohta, niin sehän vaan sitä lasta kiihdyttää. No näinhän varmaan suurin osa ei toimikaan, mä toki karrikoin tätä tilannetta nyt. Mutta meidän ei tarvitse myöskään olla täydellisiä. Me voidaan olla ihan tavallisia ja lapsia aina rauhoittaa se, jos vaikka sanoo, että äiti on nyt ihan puhki tai isi on aika äkäisellä tuulella, mutta ei ole mitään hätää tai isin on pakko nyt levätä tai nyt äiti on tänään kyllä jotenkin ihan murheellisella mielellä, että katsotaanko vaikka ohjelmaa. Eli se, että me ei sanoteta ristiin jotain, mikä on jo olemassa siinä ilmapiirissä, niin kuin aika moni täällä kirjoitti, että olen itse tosi ahdistunut tai olen itse tosi peloissani ja lapset aistii sen, niin voi ihan hyvin sanoa, että äitillä on vähän tämmöistä stressitautia meneillään. Niin kuin lapsen kielellä ja tavalla, mutta sitten, että sitä ei tietenkään tuo sitä kaikkea informaatiota ja etenkään niitä kauhukuvia, mitä siellä omassa mielessä liittyy, niin niitä ei tuoda lapsille. Mutta lapsille riittää hyvin se, että se, mikä on siinä ilmapiirissä, se, mikä on aistettavissa niin kuin eleistä ja äänensävyistä, niin sille tulee myös sanat. Et vaikka että isi on nyt tosi äkäinen ja vihainen tai isi on vähän huolissaan, niin se tuo jo sitä lasta alas. Eli silloin hän voi taas lähteä keskittymään siihen omaan leikkiinsä. Ja lasten kanssa ennen kaikkea ihan se tavallinen arki, ja sitten voi myös miettiä ihan semmoisia niin kuin silloin kuitenkin maailma myrskyää tai oma mieli myrskyää, niin ennemminkin mä juurruttaisin vaan yhä enemmän sinne tavalliseen arkeen. Vähän enemmän lepoa, vähän enemmän leipomista tai nyt tulee kevät, niin maanmylläämistä tai tenniksen pelaamista tai höntsäfutista, mitä se nyt kenelläkin on. Mutta toiminnan kautta, että lasten kanssa sanat on kuitenkin aika niin kuin rajallisessa roolissa ja sitten pieniähän me otetaan ihan niin kuin syykkyynkin. Mitä sä Jarno ajattelet, että meillä on tämmöinen kiva väli. Tämä alkaa mennä miltei huvittavaksi, mutta kyllähän me täällä ihan hyvin pärjätään. Näin, pysytte hereillä siellä tekin, kun on näin tylsät samat naamat koko ajan. No, ei se ole ehkä taas sitä resilienssiä. Tämä nyt ihan hieman stressaa. Tulee vaan oikeastaan 2 asiaa jälleen mieleen. Joo. Ensinnäkin, niin, mä muistan silloin sun viimeksi
tämän sun uusimman kirjan julkistustilaisuudessa. Sä sanoit ihan oikeasti tosi hyvin, mikä mulla on jäänyt tänne mieleen, että kaikkein parasta on tavallinen arki. Ja se on jotenkin semmoinen, minkä voin sanoa, että mä oon niin kuin yrittänyt ottaa myöskin niin kuin siihen omaan arkeen enemmän, että vaikka nyt yhteinen iltapala, lapsi hetkeksi syliin, tai vaikka se, että välillä vaan katsoo jotain ihan hömppäsarjaa ja niin antaa mielen levätä ja syö sipsejä siinä, niin ai että tuntuu hyvältä. Eikä tarvitse mun mielestä tuntea niin kuin huonoa omaa tuntoa. Ja sitten täytyy sanoa, että on kyllä isänä ollut, mullakin nuorempi poika on vielä ala-asteen ikäinen, niin viime viikolla viimeksi, aamulla mentiin samaan matkaan, vein häntä kouluun, niin hän sitten siinä kysyi, että onko se nyt niin, että jos Trump ja Putin sopii keskenään, niin sitten tulee 3. maailmansota. Siis ala-asteikäinen niin kuin nuori poika miettii tämmöisiä asioita. Ja mä oon ottanut sen periaatteen, että niin kuin mahdollisimman rehellisesti vastaa ja kertoo. Ja kyllä mä oon oppinut, että lapset kuuntelee tosi tarkasti, mitä niille sanoo. Niin, ja sitten voi hyvin myös rajata sitä, että sanoo, että aikuisilla on tällaista huolta, ja maailmassa tapahtuu tosi tylsiä ja ikäviä asioita tällä hetkellä, mutta myös erittäin monet aikuiset koko ajan tekevät sen eteen, että tulisi rauha ja että asiat järjestyisivät, ja me voidaan keskittyä tähän meidän kodissa, meidän kotiin ja meidän olemiseen. Eli kyllä mä todella paljon toisin sitä. Eli turvallisuus, ei vasta turvattomuus. No ehdottomasti. Ja sitten semmoistakin voi palauttaa omaan mieleen, että milloin lapsena itse koki kaikkein eniten turvaa. Ja mä mietin sitä tänään, no meillä on toki osin jaettu lapsuus, mutta mä mietin sitä tänään, että milloin mä lapsena koin kaikkein eniten turvaa, niin kyllä yksi oli se, että no siihen aikaan, kun me ollaan eletty mun lasten mukaan kivikaudella, niin silloin kivikaudellahan ei ollut kuin yksi televisio kotona, eli kaikki ei suinkaan ollut omilla laitteillaan. Niin me kivikautiset katsottiin sitä Reinikaista. Muistatko? Koska meidän isä oli poliisi, niin sitä kuulostaa, mutta ehkä me ollaan vähän vanhoja jo, mutta katsottiin Reinikaista ja oltiin käyty saunassa ja syötiin jotain papan tekemiä hampurilaisia tai äiti tekemää pizzaa. Eli jotain siis todella tavallista ja ne on ollut semmoisia tosi hyviä hetkiä, eikö vaan? Ne on tosi arkisia, eikä ne ole mitään niin kuin valtavan ihmeellisiä. Muistaako noin just sen tunteen kautta? Niin, ja varmaan just jonkun niin, ihan varmasti kyllä niin kuin tunteen. Ja kyllä mä ajattelin, että se on ihan kehollinenkin. No mun täytyy tähän, ei jäänyt liian pitkään tähän meidän lapsuuden muisteluihin ja Reinikaisiin, mutta mä kerron nopeasti oman semmoisen. Mä en ole varmaan tätä sullekaan koskaan sanonut. Mä muistan silloin joskus pienempänä siellä, kun asuttiin Hystinmäessä, niin mulla oli lapsena tosi pitkät silmäripset. Ja sitten kun mä kaipasin välillä semmoista läheisyyttä, sä muistat, että mä olin aika semmoinen herkkis, aika ujo poikakin nuorena. Olen mä varmaan edelleenkin. Niin mä välillä, siis illalla kun menin nukkumaan, niin mä painoin täältä silmäripset vähän niin kuin tuonne silmän sisään. Ja niin, että mä pääsin mun vanhempien syliin sohvalle, että ne ottaa ne silmäripset sieltä pois. Mä tein sen monta kertaa ihan tahallaan, mutta siitä tuli semmoinen hyvä olo, kun mä pääsin niin kuin hetkeksi mun vanhempien syliin. Mä muistan tämän edelleen. Mutta hei, nyt me mennään. Siinä se kehollinen. Tuossa on oikein tärkein se keho ja sitähän me aikuiset. Ja niitä tavallisia asioita. Mutta sitten meille tuli tosi paljon kysymyksiä uutisista. No uutisista, mutta mä itse asiassa vähän johdan siihen ihan lyhyesti, koska tämä on semmoinen, mikä mulle tulee aika usein vastaan ja täälläkin oli monta kysymystä. Mä otan esimerkin, että kuinka todenmukaisesti meille kansalaisille kerrotaan mahdollisesta turvallisuusuhkasta. Eli siis kysyttiin sitä, että miten niin kuin realistisesti ja oikein kerrotaan ihmisille, vaikka poliitikkojen toimesta median kautta, että mitä maailmassa tapahtuu. Ja nyt kun on itse siinä asemassa, vaikka nyt näin sanonkin, että on varsin hyvin tietolähteiden äärellä. Lähes joka päivä istun tuolla eduskunnassa syvällä maan sisällä eduskunnan turvatiloissa, jossa käy sitten pääministeristä ja puolustusvoiman komentajasta lähtien parhaat asiantuntijat Suomessa kertomassa, että missä mennään ja saadaan tietoa. Niin kyllä mä voin sen perusteella sanoa, että ei tietysti kaikkia salaisia luottamuksellisia asioita julkisuuteen kerrota. Sille on ihan selkeät perusteet vaikka varautumiseen liittyen, koska meidän julkisuutta seuraa muutkin kuin suomalaiset. Mutta se tilannekuva, mikä välittyy vaikka eri medioiden kautta, että mitä maailmassa tapahtuu,
mikä on se iso kuva, miten todellinen vaikka Venäjän uhka on, niin kyllä mä sanoisin, että se on hyvin realistinen, hyvin sen niin kuin totuudenmukainen. Ja kyllä tänä päivänä sanoisinpa, että olisi aika vaikea jopa mun ajatella semmoista tilannetta, että se, niin kuin se todellisuus ihan oikeasti olisi tosi erilainen kuin se, mikä julkisuuden kautta tulee, koska niin paljon on sitten vaikka erilaisia toimintatapoja, miten pystytään niin kuin saamaan oikeaa tietoa erilaisten lähteiden kautta. Eli kyllä mä sanoisin, että varsin niin kuin totuudenmukaisesti kyllä se, mikä faktat on, aina niihin yksityiskohtiin mennä, niin kyllä ihmisille niin kuin kerrotaan. Ja sanoisinpa, että hyvä tilannekuva on suomalaisilla siitä, että varsin hyvä tilannekuva suomalaisilla on siitä, että missä mennään. Mutta sitten mun mielestä täytyy vielä sanoa se, että kyllä mä itsekin aina välillä vähän niin kuin tasapainoilen sen kanssa, kun toimittajat soittaa ja kysyy jostain asiasta, että niin kuin, miten paljon tuo sitä niin kuin turvattomuuspuhetta versus sitä turvallisuuspuhetta. Että kyllä minäkin voisin tässä niin kuin nyt skenaariolla vaikka minkälaisia hyökkäysmalleja, miten Venäjä tulee Suomeen ja miten se ottaa Ahvenanmaata haltuun ja mitä kaikkea ikävää voi tapahtua. Mutta se on mun mielestä vähän ehkä välillä semmoista tarpeetonta myöskin pelon lietsontaa julkisuuden kautta, kun sitten nousee otsikot, että tässä sanotaan, että näillä tavoilla Venäjä valtaa Suomen. Ja tässä pitää olla realisti, mutta sitten taas toisaalta mun mielestä ei pidä lähteä niin kuin liikaakaan semmoista niin kuin turvattomuuden viestiä viemään eteenpäin. Mutta mennäänkö me sitten uutisiin? Mennään uutisiin, koska siitä kysyttiin, jää uutisiin. Välinaurut. Uutisiin, koska siitä kysytään tosi paljon, että miten toimii sen kanssa. No, uutisointia toisin kuin silloin kivikaudella ei ollut mahdollista saada 247 ympäri maailmaa. Nythän sitä on. Ja kuten vaikka Yle tai Helsingin Sanomat, joita esimerkiksi itse seuraan näitä luotettavia lähteitä, niin niissäkin seurataan tilanteita hetki hetkeltä. Eli siellä on koko ajan toimittajia, jotka raportoivat läpi yönkin tilanteita. Ja ehkä on hyvä muistaa, että näitäkin töitä tehdään kuitenkin vuoroissa. Esimerkiksi meidän pikkuveli on poliisi, niin kyllä vaikka poliisikin työskentelee Suomessa ihan koko ajan, poliisissa on valmius läsnä, niin sielläkin tehdään töitä vuoroissa. Miksi mä sanon tämän? Mä sanon siksi, että meidän mielen on tosi tärkeä saada levähtää. Eli monillehan tämä tuotti nyt hirveätä ristiriitaa, mikä on minusta tosi ymmärrettävää. Että se tuottaa ristiriitaa, että saanko me olla seuraamatta vai pitääkö minun seurata koko ajan. Minusta siinä tuli aika myös tämmöistä mustavalkoista ajattelua, että joko se, että mä katson koko ajan niin kuin kännykästä ja minulla on kaikki ilmoitukset päällä, että heti kun Ilta-Sanomat tai lehdet huutaa jonkun uuden otsikon, niin se on mulla siinä. Tai sitten, että mä suljen sen kokonaan pois. Jos on voimakkaasti sellainen olo, että mä oon aivan puhki, mun mieli on tosi synkkä, nyt mä en jaksa, niin sitten sieltä voi olla ihan hyvin pois. Mä olisin hyvin luottavainen siihen, että kyllä se tieto tulee perille sieltä naapureiden tai jonkun muun kautta, vaikka nyt olisi sitten 2 päivää, jos siis olisi joku sellainen tilanne, että olisi pakko saada tietää. Ja sitten taas moni kokee, että haluaakin seurata. Kyllä mä itsekin haluan seurata, mä luen joka aamu ja usein päivällä ja sitten vielä illalla. Se ei tarkoita, että sun kannattaa tehdä niin, vaan mieti sitä, että mikä on sulle se hyvä rytmi. Et joskus on ihan hyvä ottaa sieltä välimatkaa ja kuten Jarno sanoi, niin oikeasti katsella jotain ihan hömppää tai lukea jotain hömppää, koska se on mielelle niin kuin sellaista lepoa ja sitten vähän niin kuin tämmöistä, no ei ehkä pakoiluakaan, vaan semmoista niin kuin leikkimistä, koska meidän realiteetit tällä hetkellä on aika kovat. Mitä sä Jarno ajattelet? Hyvin samalla tavalla. Että kyllähän tänä päivänä on tosi helppoa, olisi vaikka seurata live-kuvaa Ukrainan sotarintamilta 24/7. Ei kannata. Ei. Ja mun mielestä niin kuin tosi tärkeä, ihan siis tämmöiset mun huipputurvallisuuskaveriystävät, niin he on niin kuin ihan rajoittanut sitä omaa niin kuin uutisten seuraamistaan. Että koko aika ei tarvitse olla ajan tasalla. Ja mun mielestä on tosi tärkeää se, että välillä niin kuin oikeasti irtautuu siitä. Mä huomaan siis ihan omankin ajattelun kannalta, että kun mä paljon näitä asioita työssäni mietin ja näen aika paljon ikäviä asioita, välillä siis semmoisia asioita, että meinaa niin kuin kyynel tulla, kun näkee, miten niin kuin
ikävästi vaikka ihmisille, siviileille tällä hetkellä Ukrainassa tapahtuu, niin miten tärkeää on välillä se, että mä oikeasti laitan nuo laitteet ja informaatio hodareita lasten kanssa, lähden ulos lenkille tai katso jotain hömppäsarjaa tai muuta. Että anna niin kuin mielen ihan oikeasti mennä muualle. Ja niin kuin ihan välttämättömyys. Se on just niin kuin Jarno sanoi, että se on ihan välttämättömyys, että me ollaan todellakin niin kuin erilaisissa tilanteissa, koska meillä on koko ajan mahdollisuus saada koko ajan ympäri maailmaa tietoa. Mutta ehkä siinäkin voi miettiä sitä 3 M-sääntöä, että millä mielellä mä ylipäätään on siellä. Ja sitten toisaalta, että miten se vaikuttaa nyt minuun tai miten se vaikuttaa toisiin. Kyllä mä ajattelen, että meidän täytyy olla siinä aika napakka, että vaikka muut ehkä tunnetaan semmoisesta lempeydestä, niin lempeyttä on ennen kaikkea myöskin aikamoinen lujuus. Ja kyllä mä ajattelen, että meidän pitää olla aikuiset itseämme kohtaan näiden laitteidenkin kanssa, joista meillä on koko ajan mahdollisuus päästä seuraamaan ja tutkimaan ja ihmettelemään. Mediahan myös, etenkin vaikka iltapäivälehdistö, elää kaikista negatiivisesta. Se on selvää, että ihmisen huomioon saa heti, kun tuodaan jotain niin kuin kauhistuttavaa, että näin olet harjannut hampaasi väärin viimeiset 30 vuotta. Niin se houkuttelee paljon paremmin kuin että tarkasta, harjatko sinäkin hampaasi oikein, niin se ei kiinnosta ollenkaan niin paljon. Eli ehdottomasti irti, hyvin tietoisesti irti, hyvin napakasti irti. Ja mä kehottaisin suojelemaan sitä päätä erityisesti aamuisin ja iltaisin. Ihan sanoisin, että hankkikaa herätyskellot, ei mitään, onko sulla? Ei ole. Joo. Mun perheessä kaikilla on. Mä ostan Jarnolle, kyllä Jarnolle täytyy ostaa herätyskellot. Että se mieli saa niin kun, ja aivot saa vähän aikaa levähtää ennen nukahtamista ilman, että meillä on jotain laitteita tai uutisia siinä. Lapsille ehdottomasti ihan tavalliset herätyskellot huoneisiin. Ja sitten toisaalta siinä aamulla, että ehtiikö vaikka juoda kahvikupilliseen tai vähän kuunnella linnunlauluja tai vaikka sitten vaan lukea sitä sanomalehteä, vaikka sielläkin on uutisointia ennen kuin se mieletön informaatiotulva lähtee tulemaan. Eli olkaa aika napakoita, semmoisia niin kuin hyviä vanhempia itsellenne ja sitten lapsillenne. Mutta mun täytyy kyllä, Maaret, sanoa, että viisaita sanoja, mutta välillä mä huomaan, että toi on aika vaikeaa. Totta kai on. Kun tapahtuu paljon ja sitten niin kuin mä tiedän, että itse ja moni muu suomalainen haluaa olla ajan tasalla, on kiinnostunut asioista. Ja sitten kun se on niin helppoa ottaa vaan tämä puhelin tähän. Sulla on ilmoitukset siinä. No niin, no mä tiedän, että sä näit sen. Mutta se on niin helppoa myöskin. Että mä oon ihan samaa mieltä, että tuossa kyllä oikeasti pitääkin olla napakkaa. Mutta hei, vielä yksi tästä uutisoinnista, sitten mennään eteenpäin. Yksi semmoinen kysymys, mä kysyn tämän eka sulta, mikä multa kysytään monesti tuolla, että mihin tietoon nyt enää voi oikeastaan luottaa? Kun on niin paljon väärää ja valheellista tietoa liikkeellä, yritetään vaikuttaa erilaisten algoritmien kautta meidän ihmismieliin, tekoäly luo koko aika tämmöisiä erilaisia vääriä valheellisia videoita, kuvia. Mihin tässä voi niin kuin enää tietoon luottaa? Mitä sä vastaisit? No mä vastaisin, että me seuraan itse ainakin tälleen maallikkona, niin mä en istu tuolla eduskunnan turvatiloissa kuulemassa näitä huippuasiantuntijoita, mä voin soittaa sulle, mutta seuraan näitä luotettavia lähteitä, vaikka Yle ja Helsingin Sanomat, ja seuraan niitä iltapäivälehtiä. Sitten meidän täytyy ottaa huomioon se, että iso osa nuoristahan saa tiedon sosiaalisesta mediasta, että me kivikautiset ehkä sitten luetaan näitä Hesareita ja Ylejä, mutta siellä tulee ennen kaikkea tieto sosiaalisen median kautta ja vaikka TikTokin kautta, ja sitten se voi olla kaikenlaista se tieto. Nuorista oltiin myös varsin huolissaan, vanhemmat tietenkin, koska nuoret myös seuraavat jo enemmän sitten aikaa, kun pienet lapset pystyy pitämään aika tässä niin kuin olkkarissa, ja sitten ne nuoret menevät siellä pitkin poikin maailmaan niin kuin nuorten kuuluu mennä. Mutta ehkä se vaatii sitä, että me vielä enemmän keskustellaan nuorten kanssa, ja ehdottoman tärkeää, mihin mä toivoisin, että meistä jokainen aikuinen niin kun kiinnittää huomiota, on se, että etenkään nuorille me ei puhuttaisi vaan synkkyydestä käsin. Me ei vaan puhuta, että maailma tuhoutuu ja on ilmastonmuutos ja tulee sota ja ei ole tulevaisuutta, koska meillä on kuitenkin sitä perspektiiviä meillä aikuisilla eri tavalla kuin nuorilla. Nuoret elää huomattavasti lyhyemmässä syklissä, eli meidän täytyy ehdottomasti myös luoda sitä näkökulmaa, että edelleen voi vaikuttaa
kannattaa unelmoida, kannattaa tehdä ja miettiä ja näyttää sitä esimerkkiä. Mutta mihin uutiseen sä luotat? Miten sä neuvoisit tavallista kansalaista? No kyllä mä sanoisin, että luotettaville uutislähteille on ehkä suurempi kysyntä nyt kuin koskaan. Ja nyt mä tarkoitan siis sellaisia uutislähteitä, jotka pyrkivät totuuteen, jotka pyrkivät mahdollisimman oikein kertomaan, että mitä on tapahtunut. Sitten blogit ja kolumnit, mielipidekirjoitukset on erikseen. Kyllä mä luen Hesaria, mä luen Yleisradiota, seuraan suomalaista mediaa. Mutta sitten täytyy sanoa, että jos nyt vaikka tulisi joku tosi breaking news, tuli joku semmoinen maailman iso tapahtuma, niin kyllä mä aika monesta suomalaisesta ja kansainvälisestä lähteestä sen ensiksi tarkistaisin ennen kuin mä lähtisin sitä niin kuin kommentoimaan vaikka mitenkään. Ja kyllä mä huomaan sen, että kun itsellään on niin kuin erilaisia verkostoja, on vaikka erilaisia keskustelurinkejä ja muita, ja laitetaan. Meillä on täällä tämmöinen hieman simppelimpi diskovalaistus. No niin. Niin, sulla on erilaisia keskusteluverkostoja. Verkostoja on paljon ja sitten kyllä mun täytyy sanoa, että kansainvälistä mediaa myöskin aika paljon seuraan. Mutta siis tosi tärkeää on tässä hetkessä. Mutta sitten mä palaan tuohon taas ihan oman valtavan keskusteluaihe. Että siis nyt mun mielestä pitää ensiksi sanoa, että meillä on tosi fiksuja nuoria. Mutta kyllä mä aika paljon mietin sitä, niin kuin säkin sanoit, että tuossa näin just vähän aikaa sitten, tai kuulin tutkimuksesta, missä kysyttiin, että mistä nuoret saa yhteiskuntaa, tai vaikka Ukrainan sotaan liittyvän tietonsa, niin Yleisradio oli siellä 6, ja TikTok oli se 1. Just näin. Ja nyt me tullaan just siihen algoritmipuoleen, että mikä on se algoritmi ja kuka päättää, että minkälaista totuutta sieltä Ukrainasta kerrotaan, koska siellä on valtava informaatiosota käynnissä. Mun mielestä voisitte täällä eduskunnassa kieltää sen TikTokin. Mä näen sen kyllä niin kertakaikkiaan mahdottomana. Mutta ei lähdetä tuohon, jos me lähdetään tuonne. Joo, on siis erilaista sosiaalista mediaa. Ne, jotka käyttävät vain Facebookia, ovat tosi erilaisessa maailmassa kuin vaikka meidän lapset ja nuoret. Ja siinä he tarvitsevat tosi paljon aikuisten apua, koska ne on suunniteltu niin taitavasti, että kyllä niiden koukusta on vaikea aikuisenkin irrottautua. Niin miten sitten lapsi. Mutta me laitetaan tämä kiinni, koska toi... Ollaan nyt niitä napakoita. Pitää ollakin. Nyt ollaan napakoita ja mennään eteenpäin. Maaret. Joo, mä käsittelen vielä, meillä on pari juttua tässä jäljellä ja mä käsittelen vielä toista semmoista isompaa teemaa, oli se rauhoittuminen ja sitten toinen on jaksaminen, joka liittyy sitten enemmän tämmöiseen vähän, niin kuin, että jos rauhoittuminen liittyy siihen, että miten mä saan tyynnytettyä mun mieltä ja rauhoitettua sitä, kun se kiihtyy tai se mennään pudota. Jaksaminen on sitten jo aika paljon isompi asia, se on vähän niin kuin, että mikä se jaksamisen voimavara on tällä hetkellä. Ja nyt tulee niin kuin todella tärkeät ja todella tylsät uutiset ja se asia on se perusasiat. Mikään ei ole niin tärkeää, etenkään jos elää. Monihan saattaa tällä hetkellä elää itsekin jotain kriisiä tai vaikka on sairaana tai on joku vaikka avioerokriisi päällä tai mitä ikinä. Koskaan ei ole mikään niin tärkeää kuin silloin, kun me ollaan jotenkin vähän heikommilla tai meidän voimavarat on vähäisemmät, niin perusasiat. Ja sitten kun Jarno sanoi tuossa aikaisemmin kotivarasta ja näistä puhuttiin, niin ehdottomasti henkisen kotivaran, eli käytännössä sitä joustokykyä, miten meidän mielellä on puolustuskykyä vaikka tulevaan hankalaan, siis joka voi olla oman elämän hankalaa tai se voi olla maailman hankalaa, koska hankalaa ja hyvää on ihan varmasti tulossa jokaiselle meistä jatkossakin, niin semmoinen niin kuin mielen puolustuskyky on juuri näitä perusasioita. Ja nyt mä annan teille todella helpon, jos teillä on aikaisemmin sieltä jo ne 3 M ja muuta, niin nyt mä annan teille todella helpon vinkin, jota te pystytte käyttämään ihan kuka tahansa, ja se on tämä. Eli teillä kaikilla on käsi, tai suurimmalla osalla ainakin on käsi, jossa on 5 sormea. Ja tämä ei ole nyt mun idea, eli tämä on ihan Mieli ry:n sivuilta löytyy tämä mielenterveyden käsi. Ja nyt tämän käden kautta te voitte lähteä miettimään, että mitkä teidän tilanteet, mä kysyn kohta Jarnolta, katsotaan mikä, mä tiedän kyllä jo. No joo, en mä lähde nyt, ei saa tietää koskaan toisen puolesta tietenkään, paitsi isoveljen, mutta ihan ensimmäisenä perusasiana uni ja lepo. Eli nyt jos se uni on kovin heikkoa tai sitä on kauhean vähän, välillähän on huonoja öitä, se on ihan normaalia.
Mutta jos sitä on jatkuvasti tosi vähän, niin kaikki meidän päättelykyky, kaikki meidän tunnesäätelykyky, rauhoituskyky, ymmärryskyky, eli miten me ymmärretään toista ihmistä heikkenee. Eli siksi mä puhuin vaikka siitä herätyskellosta, että sitä unta suojattaisiin. Jos te haluatte suojata lapsia ja nuoria, olkaa tosi napakoita sen unen kanssa. Ja tänne peukaloon liittyy sitten myös lepo. Ja lepo on eri asia kuin uni. Ja mä uskaltaisin väittää, että me suomalaiset ei sen levon kanssa ole ihan kauhean hyviä, kun ollaan aika sinnikkäitä. Uni ja toinen on ravinto. Mä en ole ravitsemusterapeutti enkä lähde semmoista leikkimäänkään, mutta kyllä kaikki tietää, mitä semmoinen riittävän hyvä ravitsemus. Näiden ei tarvitse siis olla täydellisiä jälleenkään, vaan ihan vaan silleen tavallisen kunnossa, että syötkö riittävästi, saatko riittävästi unta, syötkö riittävästi. Sitten mieti keskisormea, siihen liittyy ihmiset ja tunteet, yhteys toisiin, koska ihmisten kaikkein tärkein aikuisenkin turvan lähde on toinen ihminen. Eli kyllä se aina se palaa siihen laumaan ja siihen toisen ihmisen läsnäoloon. On se sitten se naapuri tai mummi tai veli tai äiti tai kaveri tai sitten vaikka terveydenhoitaja terveysasemalla. Sitten 4. No tähän Jarno on perehtynyt ja erityisesti on liikunta ja keho, koska jos Jarno Instagramiin menee, niin Jarnohan on aina lenkillä, kyllä se käy töissäkin. Mutta kaikkien ei tarvitse olla Jarnoja, eli ei tarvitse siellä joka päivä juosta niin kuin 40 kilometriä, mutta kyllä ihan oikeasti sillä liikunnalla ja kehon hyvinvoinnilla on ihan valtava vaikutus mieleen. Eli ihan jo se, että lähtee vaikka kävelylle puoli tuntia tai vaikka vaan metsään vähän seisoskelemaan ja sitten jos on voimaa, niin vetäkää vaan vaikka punnerusta tai ihan mitä tahansa, koska se on joskus myös, kun on hyvin kiihtynyt keho tai mieli, niin se, että kunnolla spurttaa, jos siinä on siis voimavaroja, niin se on keskeistä. Ja sitten 5, joka on ihan hirvittävän tärkeää täällä pikkurillissä, on ilo ja luovuus. Eli vaikka meillä olisi vaikeita asioita, vaikka meillä olisi hankalaa elämässä, vaikka eläisi suruaikaa on esimerkiksi iso menetys ollut elämässä, niin silti kannattaa aina miettiä, että mitä ilon hetkiä siihen liittyy. Mä kirjoitin siitä Helsingin Sanomiin kolumnin tammikuussa, että vaikeina aikoina tanssikaa, ja mä olin haastattelemassa Kaunialan sotavammasairaalassa sotaveteraani Aimoa, joka oli 100-vuotias, ja mä kysyin Aimolta näistä rintamakokemuksista, ja Aimo kertoi, ja vielä lisää niistä vähän kysyin, ja jossain vaiheessa tämä Aimo oli oikein joulupukin parta, niin Aimo sanoi mulle, että en minä jaksa näistä rintamakokemuksista enää puhua, että minä haluan puhua tansseista, koska siellä minä tapasin vaimoni. Ja sitten hän halusi kertoa niistä salatansseista, joka oli musta tosi kuvaavaa, koska mun mieleni oli vaan siellä rintamakokemuksissa, jotka oli totta kai isoja asioita. Mutta Aimo tahtoi mennä myös niihin tansseihin. Eli muistakaa niin ne Aimon vinkit. Miettikää näitä. Nämä perusasioihin palaaminen. Sitten sen jälkeen on vasta aika miettiä, että pitääkö mun säätää jotakin tai pitääkö mun tietää lisää. Mutta ihan niin kuin päiväkodissa, vanhainkodissa, sairaalassa pyritään niin kuin vahvistamaan tätä perusvitosta, niin se on sun tärkein tehtävä. Sillä sä saat sun mielenpuolustuskyvyn vahvaksi. Jarno, mikä on sulla näistä vähän niin kuin huonommassa jamassa? Mä tiedän. Olisit nyt positiivisuuden kautta kysyä, mikä on vanhaimmassa. Ei se realiteetit. No mä tiedän, että sä tiedät, että uni on välillä jää vähän vähemmälle. Sitten toinen on, mä myönnän, että aina tämä ravintopuoli ei ole semmoinen. Mutta se, mihin mä oon koittanut ihan oikeasti... Kahvia saivat liikaa. No kahvia varmaan vähän liikaa, mutta se, mihin mä oon oikeasti ihan yrittänyt, kiitos sinun, kiinnittää huomiota, on tuo ilo ja luovuus. Joo. Eli ei vedä niin kuin kalentereita tai asioita niin tiukille, vaan jää semmoista vähän niin kuin hengailuaikaa ja semmoista, niin kuin, mistä tulee oikeasti höntsäaikaa. Siis vaikka se, että mä menen tyttären kanssa kirjastoon ja lueskellaan siellä kirjoja ja naureskellaan asioille, tai sitten mä vaan olen ja katson jotain sarjaa ja nautin siitä olosta. Ja se on oikeasti tosi tärkeää. Ja tämähän on tosi erilainen. Mä käyn tanssitunnilla viikoittain ja se ei ole todellakaan mikään huippuryhmä, vaan se on ennen kaikkea tavoitteena ilo eikä taidot. Jollekin se on neulominen, jollekin se on kalastaminen, jollekin se on moottoripyöräily. Mutta sitten semmoinen niin toinen asia, mitä kannattaa miettiä, että näiden niin vahvistaminen aina ja koko ajan. Mutta sitten yksi, mikä kannattaa vielä siihen jaksamiseen liittyen miettiä, koska mä en voi antaa sellaisia ohjeita, että kaikkien kannattaa nyt neuloa. Mä tulisin vaikka hulluksi siinä, jos mun pitäisi neuloa, olen yrittänyt ja päätin lopettaa.
se sultakaan onnistuisi. Ei lähdetä siihen. Niin, en voi siis antaa sellaisia neuvoja kaikille, että tehkää tätä, vaan kyllä meidän täytyy tietenkin kaikkien miettiä, että mikä mulla on niitä asioita, jotka tuo rauhaa, iloa, toivoa. Ja yhtä lailla sitä, että todennäköisesti säkin olet kokenut elämässä jotain tosi kovia asioita tai ahdistavia aikoja. Palaa niihin, että mitkä sua silloin auttoi. Palaa myös siihen, että mistä sä alat huomata, minkälaiset on ne sun varosignaalit, että nyt alkaa vähän niin kuin jaksaminen rapautua. Vaikka mun varosignaaleja, mulla on yleensä tavarat paikoillaan, ja kun mä alan sählää tavaroiden kanssa, niin mä tiedän, että okei, nyt on vähän liikaa stressiä. Tai että no kotonahan tulee aika nopeasti palaute, kun on turhan kireä, niin kotioloissa tulee palautteita, mutta mieti sitä, että mikä sinua on auttanut aikaisemmin, ja mistä voit tunnistaa, että nyt menee vähän liian kovaa. Ja sitten ei tarvitse itseään siis moittia, vaan ennen kaikkea, että okei, mä rupean sählää tavaroiden kanssa. Nyt mä taidan olla vähän puhki, että nyt niin kuin vitonen esille. Siinä olisi mun vinkki. Tämä oli hyvin sanottu toi mielen puolustuskyky, koska näin niin kuin kyberihmisenä täytyy sanoa, että mä uskon vahvasti siihen, että meidän ajan kaikkein mittavimmat kybertaistelut tullaan käymään meidän mielistä. Siis kaikkien näiden digitaalisten kanavien kautta, miten yritetään vaikuttaa meidän ihmismieliin, tunteisiin, mielikuviin. Ja kyllä mä huomaan itsekin sen, että jos mä olen väsynyt, syönyt huonosti, en ole päässyt liikkumaan, on vähän semmoinen äreä ja kummallinen olo, niin mä oon paljon alttiimpi myöskin kaikille väärille ja valheellisille tiedoille. Eli siinäkin mielessä mun mielestä toi on tosi tärkeä ohje, koska tässä informaatiopuolustuksessahan se etulinja kulkee jokaisen korvien välissä. Ja sitten kun sä kerroit tästä aimosta, niin mä laitan itse asiassa vuodella paremmaksi. Tuossa hiljattain mä olin samassa tilaisuudessa Rukajärven veteraani Hannes Toivosen kanssa. Hän asuu Vihdissä, äärimmäisen aktiivinen, edelleen ja iloinen ihminen. Ja siinä oltiin aika synkissäkin vesissä siinä keskusteluissa. Puhuttiin uhkakuvista, sodasta, turvattomuudesta. Ja sitten tämä Hannes, Rukajärven veteraani, siinä sitten keskustelun lomassa pyysi puheenvuoroa ja hän sanoi, että niin, kyllä tämä kaikki tästä järjestyy. Ja mun mielestä se oli aivan valtavan tärkeä viesti. Veteraani kertoo, että hei, vaikka tässä monenlaista tapahtuu, niin kyllä tämä kaikki tästä järjestyy. Joo, ihan todella ihana. Todella ihana. Me aletaan pikkuhiljaa kääntyä loppua kohti enää pari pientä aihetta. Todella siis kysymyksiä oli ihan valtavasti ja yritetään vastata hyvin ja jämäkästi, mutta myöskin, että mikä se oli? Ei, se oli jämäkkä. Napakka. Joo. Napakasti lempeä. Napakasti lempeä tai lujasti lempeä. Mutta hei, yksi asia, minkä mä huomasin, mitä me tuossa vähän puhuttiin jo ennen kuin tultiin liveksi, niin yksi multa kysytyimpiä kysymyksiä näistä aiheista, kun tuolla ympäri Suomea menee, on semmoinen aika niin kuin, mielestäni suomalainen kysymys, kun me ollaan tämmöisiä niin kuin pragmaattisia ihmisiä, me halutaan tehdä jotain. Niin ihmiset kysyy, niin kuin nytkin tuli monessa kysymyksessä, tuolla meidän avoimissa kysymyksissä, että mitä tavallinen ihminen voi Suomen turvallisuuden hyväksi tehdä? Mitä itse voin tehdä? Miten luodaan sitä optimismia tulevaisuuteen? Mitä sä sanoisit nyt, Maarit? Mielestäni tämä on tosi tärkeä asia ihan meille jokaiselle. Jos nyt lähdetään tästä mielestä liikkeelle, mitä meidän jokaisen kannattaa tehdä? Sä oot paljon jo sanonut, ollut 3 M ja näytetty 5 pointtia ja muuta, mutta mitä sä sanoisit? Mitä ihmiset voi tehdä? Mä jatkan sitten vähän toisesta näkökulmasta. Joo. No näitä kysymyksiä tuli paljon ja myös sellaista, että miten voin tukea toista ihmistä, joka kokee turvattomuutta, joka oli musta ihan superihana kysymys, koska sehän tarkoittaa sitten jo sitä, että ylipäätään olen toista varten ja sitten kun ne voimavarat on vähänkin paremmat, niin sitten meillä on vaikka sillä tavoin ihan ok, että me sanoin Jarnolle, että järjestetäänkö tämmöinen turvalive, että nyt tuntuu, että ihmisillä on paljon mielessä ja Jarno oli heti, että totta kai ja tässä me olemme. Eli paljonkin tämäkin auttaa vaikka meitäkin jo heti. Mutta yksi semmoinen todella simppeli keino, mikä me voidaan aina tehdä, on sitten mennä tänne kehoon. Eli pää on kuitenkin ja ajattelu on aika, niin kuin Jarnonkin tuossa kuvasi, niin se on aika haavoittuvainen. Et silloin kun me ollaan oikein hyvässä kuosissa ja rauhallisia, niin meidän päättely on aika hyvää, mutta läheskään aina se ei ole.
Ja yksi semmoinen tosi tavallinen keino, mitä voi tehdä, on ihan hengittäminen. Tämä kuulostaa taas niin yksinkertaiselta, että se kuulostaa jopa niin kuin naurettavalta, mutta voin kertoa, että poliiseillekin opetetaan taktista hengitystä. Psykoterapiassa me puhutaan vaikka rauhoittavasta hengityksestä, varmaan poliisille pitää puhua taktisesta hengityksestä. Että se kuulostaa vähän erilaiselta, mutta se tarkoittaa siis ihan sitä, että hengityksellä me pystytään tosi nopeasti vaikuttamaan meidän mieleen joko rauhoittavasti tai kiihdyttävästi. Nyt jos me Jarnon kanssa vedettäisiin tässä näin, vaikka minuutin verran, niin me saataisiin aika nopeasti semmoinen epämiellyttävä, vähän paniikinomainen tunnelma, vaikka meillä on kaikki ihan hyvin. Ja sitten taas käänteisesti, jos sä pystyt 10 kertaa hengittämään rauhallisesti, ihan vaikka niin kuin. Ja sitten erityisesti, että se uloshengitys on pidempi, koska se pitkä uloshengitys rauhoittaa, niin kun mieli käy liian kovilla, niin ottaa vaikka kesken työpäivää 10 hengitystä, nyt tulee niin kuin 2 kättä, että ei voi tehdä näin, että ei auttanut. Ei se ihan heti auta, että kyllä se niin kuin minuutin vie. Ja sitten toinen asia on se, että jos me ajatellaan toivon näkökulmasta, mitä voi tehdä, niin toivo mielletään, että toivo kulkee ikään kuin 3 ajassa. Eli toivossa me voidaan kulkea taaksepäin, just vaikka tämä Hannes, jota Jarno tuossa kuvasi, että sanoi, että kyllä kaikki jotenkin järjestyy, tai että kyllä ne on silloinkin järjestynyt, tai me ruvettiin rakentaa uudestaan. No sitten jos ei pysty menemään sinne aina tähän hetkeen, että onko mulla just nyt kaikki ihan hyvin, mikä kaikki on hyvin nyt. Ja sitä voi miettiä toistenkin kanssa, että just tänään onko mulla hätää tai mikä kaikki tänään meni hyvin. Eli ei tarvitse pakottaa itseään mitenkään pirteeksi ja jotenkin kireän kiitolliseksi, mutta silti on hyvä miettiä, että mitä asioita on vaikka tänään mennyt hyvin. Ja sitten toivon pitää aina myös miettiä nyt myös niitä meidän nuoria ulottaa tuonne tulevaan. Eli myös ajatella, että jotenkin ne järjestyy tai joka tapauksessa tulee sitten hankalaa, niin ihan varmasti on myös hyvää tulossa ja sitä me voidaan koko ajan tehdä. Eli olla läsnä toisillemme ja itsellemme ja sulla on sitten ihan hyvin konkreettisiakin vinkkejä. No on kaikki konkreettisia nämä. Ja illan viimeinen pimennys on täällä. Noin. Saatiin vähän lisää ohjelmaa. No yksi asia on ihan niin kuin tuossa aikaisemminkin puhuttiin, että kyllä me eletään nyt nopeasti muuttuvassa maailmassa, jossa tällainen hybridivaikuttaminen, erilaiset oudot meidän yhteiskuntaa kohtaavat uhkat ja vaikuttaminen, niin on arkipäivää. On se sitten verkossa, on se sitten täällä fyysisessä maailmassa. Ja kyllä mä sanoisin, että ihan meidän jokaisen varautuminen kannattaa. Ja mun ajatuksessa se lähtee tästä, mitä Maaret sanoi, että huolehditaan siitä kädestä, eli 5 asiasta, että itse voi mahdollisimman hyvin. Sitten kyllähän tästä kotivarasta on tullut melkoinen hittituote, eli vaikka tuolta Suomen pelastusalan keskusliiton tai Marttojen kotisivulta löytyy ohjeet siihen, että mitä tarvikkeita tulisi kotona olla, jos vaikka tänä illalla 72 tunnin sähkökatko iskee. Ja nyt on aika monesti myöskin muuta kysytty, no miksi on just 3 vuorokautta, miksi se voisi olla enempää. No Ruotsissa on suositus, että se olisi 10 päivää. Eli jos sitä kotivaraa on sitten vähän enemmänkin, niin ei se haittaa mitään. Sitten yksi, mitä aika moni kysyy, että no miten voisi näitä omia taitoja kehittää, niin tähän meillä on monia vaihtoehtoja ja täytyy sanoa, että ihan valtavan suosittuja on tänä päivänä ja ne on tosi monipuolisia. On esimerkiksi maanpuolustuskoulutus ry:n kurssit, Naisten valmiusliiton kurssit, Marttojen erilaiset aktiviteetit. Eli mukavaa rohkeasti, erilaisiin. Siellä on illantilaisuuksia, siellä on viikonloppukursseja, siellä on ensiapukoulutusta, arjen turvallisuutta, sitten on sotilaallisempaa puolta. Näihin kannattaa lähteä mukaan. Ja siellä on myöskin, niin se ei ole pelkästään, että oppii asioita, vaan siellä on oikeasti tosi hyvää porukkaa. Varmaan saa uusia ystäviäkin. Mutta kyllä mä sitten itse asiassa nostaisin Maaret sen, mitä mä oon niin itse miettinyt, jos lähden pikkusen isommasta kuvasta, niin
mun ajatusmaailmassa Suomen vakavin uhkakuva ei tule meidän rajojen ulkopuolelta. Se tulee Suomen sisältä. Mun mielestä Suomen vakavin uhkakuva on se, että meistä suomalaisista tulee hengetön, eripurainen, keskenään riitautunut, jakautunut, blokkiutunut, tämmöinen niin kuin hyvin epäyhtenäinen joukko. Ja tätä meidän pitää välttää. Ja se on mun mielestä se turvallisuuden perusta. Jos nyt oikein hienosti sanoo, niin Mannerheim aikanaan sanoi päiväkäskyssään, että eripura omissa joukoissa iskee pahemmin kuin vihollisen miekka. Ja mun mielestä se on tosi tärkeä asia myöskin tähän hetkeen. Eli ihan lähtisin tästä niin kuin hyvät käytöstavat kunniaan, arjessa toisten kohteleminen hyvin, on sitten tuolla sosiaalisessa mediassa tai fyysisessä maailmassa, niin sillä on tosi iso merkitys. Ja totta kai demokratiassa pitääkin olla erilaisia mielipiteitä ja näkemyksiä, mutta ne voi esittää rakentavalla tavalla. Ja sitten mulla tulee kyllä mieleen aina, kun sinua kuuntelen, niin kun tämä turvallisuuden tunne syntyy lähellä, siinä arjessa, arjen asioissa, kotona, kouluissa, työpaikoissa, harrastuksissa, niin ajattelepa nyt, jos jokainen suomalainen toimii sillä tavalla, että tuottaa mahdollisimman turvallisuuden tunnetta toisillemme sen turvattomuuden sijasta. Sen kerrannaisvaikutus on ihan huikea läpi Suomen maan. Ja mun mielestä siitä tämä kaikki lähtee liikkeelle. Ja sitä on jo tosi paljon, kun ajattelee vaikka sitä Ukrainan sodan alkamista, niin kuinka paljon ihmiset aktivoituivat. Ja sehän tiedetään, että kaikki vapaaehtoistyö vaikuttaa tosi voimakkaasti myös tekijään, ei vaan sen auttamisen saajaan. Eli ihan ehdottomasti, jos vaan paukkoja riittää, niin todellakin kohti toisia. Me aletaan päätellä iltaa. Tässä on tullut valtavasti asiaa. Me kiitetään ihan hirvittävästi siitä, että olette vastanneet meidän kyselyyn ja ihmiset ovat tänään pysyneet täällä hyvin. Ja kun tästä tulee tallenne huomiseen mennessä, niin lähetä tallenne sellaiselle läheiselle kuuntelevaksi. Minä putosin jo katseltavaksi tai kuunneltavaksi, joka voisi siitä hyötyä. Eli siitä voit jo ihan varmasti sitten auttaa toista. Ja ihan valtavasti meille tulee kiitoksia, ja kyselyssäkin oli todella paljon kiitoksia ja pyydettiin podcastia, jonka nimi on Turva-podcast. Laitan nyt mietintään, mutta lämmin kiitos teille, että olette olleet täällä läsnä ja oikein hyvää ja turvallista ja toivorikasta kevättä. Samat sanat minun puolesta. Hei, kiitos kun olette läsnä ja kiitos kun viedään yhdessä turvallisuutta eteenpäin. Iloa ja valoa kevääseen. Moi moi! Moi moi!